Sanotaan, että jopa negatiivisesti, luulisin, mutta tota, ö, sanotaan näin, että voisin näyttää huvikseni tota S&Pssä, niin kun välillä mä tykkään ottaa tämmöisiä time käyttöön, mitä hirvemmin muut ei käytä, jos haluaa täältä asti vaskea, niin meillä on tämmöinen patterni, että meillä on jokaisen kynttilän low on korkeammalla kuin toisen kynttilän low. Mitä mä just vaikka tc sadannes jaksossa käytin treidin ottamiseen intrana. Tämä on vaan vastaava kuvio itse asiassa kahden kuukauden timeframeillä. Eli meillä on koko ajan korkeampia huippuja tekevät kynttilät, että tässä nyt nopea voisi laskea. Mutta se, mikä pikkusen huolestuttaa, on tietenkin se, että jos meidän Tota, RSI rupeaa paukuttelemaan täällä kahden kuukauden timeframeillä päälle 80, ja kun me ollaan historiassa käyty, sanotaan, niin kuin, no voidaan mennä korkeammalle, voidaan mennä tänne 84, jos me historiasta katsotaan, tai siitä vähän korkeammalle, totta kai, niin siinä kohtaa, jos me lähdettäisiin vaikka rikkomaan tätä semmoista, mun no, monthly higher low on merkattu tuohon, tämä on nyt tässä meidän kuukauden higher low, tällä hetkellä meidän supportti, niin jos me tota lähdetään kokeilemaan, niin siinä on kumminkin semmoinen 8 prosentin korjausta, ylikin. Ja se on vasta testaavasta tätä patterniä, mikä on niinku käytännössä vaan merkki siitä, että okei, nyt konsolidoidaan. Jos, jos se konsolidaatio merkki saadaan, yli 8,5 korjauksen jälkeen, niin se vähän kertoo sen liikkeen niin ekstendaamisesta todella pitkään. Että jos konsolidaatio merkki saadaan vasta miinus kahdeksan pinnan jälkeen, niin se on aika jännä. Tämä on tämmöinen pidempi näkemys, että siinä mielessä mä kyllä näkisin, että joku jäähdyttely tähän kahden kuukauden timeframeen pitää saada. Onko Jehovan todistajat salaseura? Salaseuroja voidaan määritellä seuraavasti. Salaseura on seura, joka edellyttää jäsentensä pitävän salassa tietyt järjestön toiminnot, kuten initiointiriitit ja muut seremoniat. Jotkin seuroista ovat esoteerisia, okkulttisia tai hermeettisiä. Eli ne paljastavat salaisen tietonsa vain valitulle joukolle henkilöitä, jotka käyvät läpi initaation. Toiset salaseurat ovat kiinnostuneita vallasta ja poliittisesta vaikuttamisesta. Jehovan todistajien järjestössä on monta eri tasoa, joilla informaatiota säädellään. Ensinnäkin ulkopuolisille ja sisäpuolella oleville on suunnattu omat vartiotornilehdet. Tätä on selitetty sillä, että ulkopuolisille monet Jehovan todistajien käyttämät termit ovat tuiki tuntemattomia. Toiseksi, raamattukurssi oppilaille ei kerrota kaikkea, mitä julistajat tietävät. Tällaisia asioita ovat esimerkiksi erottaminen, oikeuskomiteat, karttaminen ja niin sanotut syvällisemmät totuudet, jotka ovat vahvempaa ruokaa, ja joita ei edes pysty ymmärtämään ennen kuin perusasiat on omaksuttu. Lisäksi järjestössä on lukemattomia niin sanottuja kirjoittamattomia sääntöjä, joita kurssioppilas omaksuu vasta pikkuhiljaa sitä mukaan, kuin hän edistyy totuuden tuntemisessa. Tällaisia kirjoittamattomia sääntöjä voivat esimerkiksi olla seuraavanlaiset. Järjestön kritisoiminen ja sen opetusten kyseenalaistaminen on kiellettyä sen jälkeen, kun on tehnyt ratkaisun liittyä mukaan. Avustavan palvelijan vaimoa pidetään paremmassa asemassa kuin vaimoa, jonka miehellä ei ole mitään nimitystä. Kun taas vanhimman vaimon asema on parempi kuin avustavan palvelijan vaimon. Huonoin asema on vaimolla, jonka mies on maailmallinen tai erotettu tienraivajan statusta arvostetaan enemmän kuin tavallisen julistajan. Peettelissä työskentelevä erikoistienraivaja tai kierrosvalvoja ovat statukseltaan korkeammassa asemassa kuin vaikkapa seurakunnan vanhimmat. Kaikki tällaiset nimitykset ja ihmisten jalustalle nostaminen ja arvottaminen ovat tietenkin täysin raamatun vastaisia. Kolmanneksi julistajille ei kerrota kaikkea mitä avustavat palvelijat, vanhimmat tai tienraivaajat tietävät. Neljänneksi tienraivaajilla, vanhimmilla, kierrosvalvojilla ja Peettelpalveluksessa olevilla on kaikilla omat luottamukselliset kirjansa, joita ei anneta muille kuin tuon nimityksen saaneille. Viidenneksi Vanhimmat kierrosvalvojat sekä kokoaikaiset erikoispalvelijat saavat kukin järjestöltä aika ajoin luottamuksellisia kirjeitä, joiden sisältöä ei saa jakaa muille. Kuudenneksi, tienraivaajien kokouksiin ei saa mennä tavalliset julistajat kuuntelemaan. Vanhinten ja avustavien palvelijoiden kokouksiin ei saa mennä esimerkiksi sisaret tai muut julistajat kuuntelemaan avustavat palvelijat eivät saa mennä vanhinten kokouksiin kuuntelemaan. Vanhimmat, kierrosvalvojat tai edes erikoispalvelijat eivät saa mennä hallintoelimen kokouksiin kuuntelemaan. Seitsemänneksi, joillakin haaratoimistossa työskentelevillä vanhimmilla on pääsy niin sanottuun J.V. urkin Peetel-versioon, Sieltä löytyvät kaikki järjestön julkaisut aina vuodesta 1877 saakka. Edes muilla vanhimmilla tai kierrosvalvojilla ei ole oikeuksia päästä käsiksi tähän haaratoimistojen sähköiseen verkkokirjastoon. Jehovan todistajat opettavat ja itsekin uskovat, että heidän edustamansa järjestö on läpeensä avoin vailla salaisuuksia. Mutta todellisuudessa salaisuuksia on paljonkin. jvorg-sivustolla on osio Uutisia Jehovan todistajista. Tämän osion sisältö osoittaa kiistattomasti, että informaatiota kontrolloidaan rankalla kädellä, eikä ulkopuolisille tai todistajille itselleenkään esitetä näitä uutisia täysin puolueettomasti. Jehovan todistajat uutisoivat alituiseen sivustollaan, kuinka Jehovan todistajat käyvät oikeustaisteluita palvontavapautensa puolesta, mutta sanallakaan ei mainita niitä oikeustaisteluita, joissa Jehovan todistajien järjestö on jatkuvasti oikeudessa paljastuneiden pedofiliatapausten johdosta. Australiassa paljastui vuonna 2015 yhteensä 1006 lapsiin kohdistunutta hyväksikäyttötapausta, joita ei oltu ilmoitettu viranomaisille. Jopa Suomessa, vaikkakin todistajia on täällä reilusti alle 20 000, on aina silloin tällöin paljastunut järjestön sisällä pedofiileja jopa johtavissa asemissa olevia. Kun henkilö on niin sanotusti vihkinyt elämänsä Jehovalle, Käynyt kastella, hän alkaa viimeistään silloin, siitä päivästä lähtien puolustaa järjestöä ja sen hallintoelintä. Tähän liittyy kiinteänä osana, että järjestöstä puhutaan vain pelkkää hyvää. Sitä ylistetään ja siihen uskotaan. Järjestö esitetään aina hyvässä valossa, aivan kuin siinä ei olisi mitään huonoa lainkaan. Mikä vielä pahempaa? todistaja alkaa lopulta uskomaan täysin varauksitta, että Jehovan todistajien järjestö on ainoa kanava, jota itse Jehova ja Jeesus käyttävät, ja että sen tuottama materiaali joko sähköisessä tai painetussa muodossaan on parasta hengellistä ruokaa, joka tulee suoraan Jumalalta hallintoelimen kautta. Kuka nämä materiaalit Videot, kirjat ja äänitteet suunnittelee ja valmistaa. Sitäkään ei kerrota, kuten ei sitäkään, ketkä olivat kääntämässä Jehovan todistajien käyttämää raamatun käännöstä. Kaikki puetaan näennäiseen nöyryyden kaapuun, ettei nimiä julkaistaisi, jottei kenellekään ihmiselle annettaisi minkäänlaista kunniaa. Samalla kuitenkin menetetään läpinäkyvyys sille, että näiden kyseisten henkilöiden pätevyyttä voitaisiin arvioida objektiivisesti. Mitä tulee nyt esimerkiksi raamatun kääntämiseen? Mikä on kääntäjien koulutustausta, ikä ja niin edelleen? Kaiken tämän edellä kerrotun lisäksi Jehovan todistajat ovat vuosikymmenien ajan valkopesseet järjestelmällisesti omaa historiaansa saaden sen näyttämään paremmalta kuin se oikeasti on. Näennäisesti on kerrottu, että opetuksiin on tullut vuosien mittaan muutoksia, mutta ei voida suoraan myöntää, että on oltu aivan totaalisen harhateilla monissa asioissa. Sellaiset asiat kuitataan vain sillä, että valo on jatkuvasti kirkastunut tai että ymmärrys on lisääntynyt ja että opetuksiin on tullut niin sanottuja tarkennuksia järjestö on sortunut väärin ennusteluihin tietyistä vuosiluvuista. He ovat opettaneet vuosikymmeniä totuutena harhaoppeja. He ovat painostaneet jäseniään erottamisen uhalla uskomaan näihin väärin opetuksiin, potkineet järjestöstä ulos ja hylänneet toisin ajattelijat, vaikka he ovat toisinaan olleet täysin oikeassakin. Ja kaiken tämän keskellä järjestö kehtaa puhua uskollisesta ja ymmärtäväisestä orjasta, eli hallintoelimestä, jolla on Jehovan ja Jeesuksen ohjaus, sekä järjestöstä, jossa vallitsee aitojen kristittyjen tuntomerkki, rakkaus. Jehovan todistajien järjestö on todellisuudessa häpäissyt Jumalan ja Jeesuksen esittämällä, että väärät opetukset olisivat alunperin heistä lähtöisin. Jehova eikä sen enempää Jeesuskaan ole koskaan ollut tämän järjestön takana. Sarnamistyö, jota he tekevät kovasti, levittäen jatkuvasti edelleen samoja valheita, on pelkkä osoitus ihmisten ponnisteluista. Mormonitkin tekevät samaa työtä aivan samalla tavalla, ihmisvoimin. Siinä ei tarvita mitään jumalallisuutta tai pyhän hengen osallisuutta jotta voi mennä ihmisten oville puhumaan höpöjä muka jumalallisella auktoriteetilla. Ovatko Jehovan todistajat siis salaseura? Monia piirteitä on, jotka viittaavat sellaiseen. Salassa tapahtuu asioita, joita ei haluta vuotaa julkisuuteen. On salattuja dokumentteja, salaisia kirjeitä, Tästä osoituksena aina silloin tällöin joku Jehovan järjestöstä vuotaa ulos jonkin dokumentin, josta paljastuu jyrkkä sisäinen salailu ja vaikenemisen kulttuuri. Tässä lahkossa riittäisi jollekin puolueettomalle journalistille tai väitöskirjan tekijöille tutkittavaa yllin kyllin. Mitä mieltä sinä olet? Onko Jehovan todistajat salaseura? Kirjoita minulle joko yksityisesti sähköpostia tai sitten julkisesti tähän videon alle kommenttiosioon. Kiitos katsomisesta. Palataan taas asioihin seuraavassa videossa.